Mä en tiedä, ottaako se nyt videokuvaa sitten. Ainakin palaa toi punainen lamppu. Mä en tiedä, onko se on tarkennus sitten ihan käsipeliä vai... Niin. No mä sääsin, takan mä muista mitkä mä sen on säästänyt. No mustat rinkovat niin jää, kun on vajaa. Nyt täytyy... Joo. Mistä sitä pystyy niitä siinä pystyy valoa hakeen vauhdissa tollain. Se on aika reteen vehjä kyllä. Aika jännä muuten tosiaan juu, että kun sillä videokuvaa, niin sitä pystyy niin siinä samassa laittamaan. Joo. Näköjään. Kokeillut vielä paljon ollenkaan tuota. Mistä se stoppaa sitten yleensä? Kun tosta menee tarkennuspiste, pystyy vähän liikuttamaan. Mistä se tarkentaa muuta kuin täältä? Se saa kai toisen. Ei, nyt se on vaan toi lukitus tullut, tai valatus olisi lukittu. Ei se näköjään automaattisesti, siinä varmaan toimintoja. Nyt päin sitä pitäisi vedä. Talon näkyviä jotenkin.